Tervetuloa A-softaan ja mopo laboratorio. Tällä kertaa mä alan tekemään itse niinkin yksinkertaista ossaako sylinteriä tuota tulevan kiihdytysmopon moottoria varten. Tässä te nyt näette tällaisia erikoisia esineitä, mitkä näyttää olevan tehty hiekasta. Ja mäpä tässä nyt vähän selitän, että mitä nämä oikein on ja miten nämä liittyy siihen sylinterin tekemiseen. Tässä mulla on nyt tällainen vakio Minarellin mopomoottorisylinteri ja sitten tämä kaksitahtimoottorisylinteri eroaa nelitahtimoottorisylinteristä sillä lailla, että täällä sisällä on tällaisia kanavia, aukkoja ja kanavia. Ja nelitahtimoottorissa se sylinteri on kokonaan siliä, eli siellä ei ole mitään kanavia. Sitten näiden kanavien tehtävä on siirtää kaasuja siellä sylinterissä, eli tässä on 5 huuhtelukanavaa ja ne yhdistyy näihin aukkoihin täällä sylinteriputkessa. Ja sitten tässä on iso pakokanava, josta pakokaasut menee ulos. Ja näistä huuhtelukanavista tulee aina tuoretta ilma- ja bensaseosta tänne sylinterin yläosaan, missä se sitten pallaa. Sitten tässä ympärillä on tällainen tila, joka on jäähdytysvesitila. Ja tässä sitten nimenmukaisesti on jäähdytysneste, joka jäähdyttää tätä sylinteriympärystä tässä. Ja nyt tällainen sylinteri valmistetaan sillä tavalla, että hiekkamuottiin kaajataan nestemäistä valurautaa. Ja sitten kun se jähämettyy se rauta, niin siitä tulee tämä. No, nyt herää kysymys, että millä ihmeellä saa tehtyä tällaiset sisäiset kanavat tänne. Että sen vielä varmaan käsittää aika helposti, että sinne hiekkaan on tehty sellainen ontelo, mikä on tämän muotoinen, tämä ulkokuoren muotoinen, mutta miksi se rauta ei täytä näitä kanavia? No, se vastaus on siinä, että siellä muotin sisässä on tällaisia hiekasta tehtyjä kernoja. Se rauta menee näiden ympärille ja jähmettyy ja sitten sen jälkeen nämä murennetaan pois, kun ne on hiekkaa, niin ne saa murennettua ja se hiekka pääsee sitten putuamaan pois täältä ja siihen jää jäljelle sitten tämä kanava. Eli tässä on minun versio sivuhuhtelukanavista, eli ne vastaa niinku näitä reikiä. Ja sitten tässä on kolmiosainen pakokanavan kerno. Eli periaatteessa silloin kun tämä sylinteri on tehty, niin täällä sisällä on ollut vastaava tällainen. Ja sitten tämä sylinterin keskireikä on tehty tällaisella paksulla kernalla, mikä on ollut siinä keskellä. Nyt näitä kernoja on tosiaan näin monta, eli tällainen kaksitahtisylinteri on ehkä yksi monimutkaisimpia kappaleita, mitä voidaan valmistaa palaamalla. Ja näitä kernoja on siis, tässä on huuhtelukanava kerno. Näitä on 3 kappaletta ja ne muodostaa yhteensä 5 erillistä kanavaa. Sitten on tämä sylinterin keskiosa kerno. Sitten on pakokanava kerno, jossa on 2 tuollaista sivukanavaa. Eli tämä muodostaa yhteensä 3 kanavaa sinne sylinterin sisälle. Sitten on pakokanavan jäähdytysvaippakernat. Eli tämä muodostaa jäähdytysvesitilaa tämän pakokanavan ympärille. Nämä tulee tällä lailla yhteen. Sitten nämä muodostaa sen varsinaisen jäähdytysvesitilaa siihen sylinterin yläossa. Eli se on vaan tämä kapia rinkula, tässä on se jäähdytysvesitila ja sitten tämä paksu osa on vaan tämä kernan kiinnitystä varten. Sitten tässä on nämä isot oranssit kappaleet, niin näillä muodostetaan se ontelo sinne hiekkamuoti sisään. Ja sitten sylinterin ulkopuolesta tulee sitten tämä muotoinen ja tässä on nämä logot, mitkä mä oon tehnyt tähän ja kuutiotilahuus. Mä oon tällä lailla jaettu. Ja sitten kun se on muodostettu se ontelo sinne, niin sitten nämä kernat ladotaan sinne sisään ja sitten se muotti on valmis sitä metallin kaatamista varten. Miten ihmeessä mä oon sitten saanut tehtyä tällaiset kernat hiekasta? Eli
Elikkä tässä on niin sanottuja kernapoksuja. Eli nämä on kaikki 3D-tulostettu. Ja ne on tällaisia jaettavia. Esimerkiksi tämä on tuon pakokanavan vesitilan kernaa varten. Ja tämä on syntynyt täältä tällä tavalla. Sitten nuo huuhtelukanavan kerrat on tehty tällä. Eli tämä boksi siis täytetään hiekalla, johon on sekoitettu jotakin sideainetta. Ja sitten kun se kovettuu, niin se hiekka pysyy kasassa ja se kerno voidaan ottaa täältä pois. Niitä sideaineita on monenlaisia ja näihin mä oon käyttänyt nyt ihan vaan tavallista epoksiliimaa. Eli siihen hiekkaan on sekoitettu 2% tällaista Piltema Super Epoxy. Eli tässä on yhteensä 26 erillistä 3D-tulostettua kappaletta. Mulla on mennyt näiden suunnittelemiseen ihan järjettömän kauan, että semmoisen puolen vuoden ajan mä oon näitä piirrellyt tietokoneella ja pikkuhiljaa tulostellut. Sitten siihen kuuluu vielä nämä ulkokuoren mallikappaleet. Eli yhteensä 28 3D-tulostettua kappaletta. Sitten ne on vielä aika monimutkaisia, eli tällä boksilla tehdään se vesitilan kerno ja siihen kuuluu nämä erilliset osat. Eli näillä sivusta irrotettavilla kekseillä on saatu aikaa se, että tässä on tällaiset portit tuossa sivulla. Näiden kernojen muotoilu käytännössä ratkaisee, että kuinka tehokas siitä sylinteristä tulee. Ja periaatteessa näistä pitäisi tehdä sellaiset, että nuo aukot on mahdollisimman isot ja sitten näissä virtauskanavissa on tämmöinen pyöriä muoto. Eli jos me katsotaan tätä Minarelli-vakiosylinteriä, niin täällä on aika paljon vielä tyhjää tilaa tuossa näiden aukkojen välissä, että siinä on tilaa, mitä ei ole hyödynnetty. Ja sitten tässä on vain yksi osainen tuo pakoaukko, eli tehokkaassa sylinterissä, niin tänne sivulle saa vielä mahoitettua semmoset pienet lisäpakoaukot ja se mulla onkin tässä nyt suunnitelmana, eli tässä on ne lisäpakoaukot tai pakokanavat. Eli näistä mun huuhtelukanavista pitäisi tulla huomattavan paljon isommat mitä vakiossa. Eli mitä isommat nämä huuhtelukanavat on, niin sen enemmän sinne sylinteriin pääsee ilmaa ja bensaseosta ja sen enemmän se voi tuottaa tehoa. Mutta se ei riipu pelkästään näistä huuhtelukanavista, vaan myös tästä pakokanavasta, että kaikki mikä sillä sylinterissä pallaa, niin ne pitää sitten saada mahdollisimman tehokkaasti ulos sieltä. Tämä pakokanava on periaatteessa nykyteknologialla kenties paras mahdollinen, tai ei tämä näiden sivukanavien muoto välttämättä ole, mutta kaikissa tehokkaissa Rossin pyttyissä on kolmiosaiset kanavat kaikissa kotareissa ja mitä niitä nyt on. Sitten tästä mun sylinteristä olisi tarkoitus tulla 50 kuutioinen ja jos nämä kanavat toimii niin kuin mä oon suunnitellut eli virtaa mahdollisimman hyvin, niin sitten pitäisi teoriassa pystyä saamaan yli 20 heppaa tehoa. Käytännössä mä veikkaan, että se tulee olemaan 12-15, kun mulla ei ole tarkoitus tehdä kaikkia niitä moottorin muita osia parhaaksi mahdolliseksi, eli lohkoja pitäisi parannella ja sitten käyttää siihen pakoputkesuunnitteluun valtavasti aikaa, mutta jos tästä lähtee vaikka 15 heppaa, niin se olisi kyllä jo erittäin kova. Ja nyt, jotta tästä videosta ei tulisi liian pitkään, niin mä nyt lopetan tämän osan tähän ja seuraavalla kerralla liimataan nuo kernat yhteen ja tehdään valuumuutti hiekasta. Ja sitten yritetään ehkä vallaa se sylinteri, jossa mahtuu siihen videoon järkevästi. Ja mä nyt ei ihan sataa varmasti luppaa, että mä saan sen valettua tämän kesän aikana, mutta ainakin kerran olisi tarkoitus yrittää, että
Tässä on aika vähän aikaa ennen kuin on ne PV-formin vauhtipäivät. Niihin mennessä pitäisi saada se valettua ja koneistettua se sylinteri. Katsotaan kuinka käy. Kiitoksia katsomisesta.